Nyt ollaan viettämässä kaunista kesäpäivää Sipon MyWeekin biodynaamisella tilalla. Tuolla taustalla mylvii uteliaat lehmät ja tässä mun vieressä on Atte Hermansson. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot maanviljelijä. Joo, olen etuoikeutetussa asemassa, että saan viljellä tällaista hienoa paikkaa. Mitä kaikkea sä viljelet täällä? Peltoa on paljon. Meillä on 24 hehtaaria peltoa ja meillä on aika paljon meillä on perunaa ja juureksia eniten ja sitten jonkin verran viljaa ja rehua meidän eläimille. Sä oot myös viljellyt näitä tuotteita, mitä meillä on tässä. Kyllä, meillä on kasvihuoneessa, meillä on vähän tomaattia ja meillä on punasipulia avomaalta ja meillä on salaattia ja basilikaa ja sitruunakin näyttää olevan, mutta sen viljely ei vielä onnistu, että se on vähän liian kylmä vielä. Mä oon tuonut leipää mukana, tässä on tämmönen saaristolaislimppu ja sitten mä toin valiopolarjuustoa. Tehdäänkö joku herkullinen kasvisleipä? Ilman muuta. Eli pohjana... Lehmät on samaa mieltä, tehdään no. Hyvä leipä. Pohjana on tää saaristolaisleipä, jonka mä oon voidellut. Ja laitetaanko pohjalle tammenlehmäsalaattia? Laitetaan. Mitkä on sun omat suosikit voi leivän päälle? Mä tykkään tosi paljon sipulista ja tomaatista. Että juuston lisäksi mä tykkään laittaa sipulia ja tomaattia ja sitten vähän oliviöljyä päälle ja jotain maustetta, ehkä pippuria. Sitten laitetaan paksut viipaleet, valiopolarijuustoa ja sitten sitä sun mainitsemaa tomaattia ja sipulia. Joo. Ja laitetaanko basilikaakin? Laitetaan ihmeessä, se on tosi hyvä kans. Aina on niin aromaattisia nämä lehdet. Mä viimeistelin nuo leivät pippurilla ja ikään maisteta meidän leipiä. Kyllä. Ja lisää puhtaita pohjoisen makuja ja reseptejä löytyy osoitteesta valio.fi/polar.